Ivalo joki. Elikkä sinä olet tänne. Elikkä tänne. Tätä oikeaa laittaa. Oikeaa laittaa. Maastoauto on hyvä täällä. Siinä on suuri asuntovaunu. Sopiiko nukkumaan näin pitkä mies? Kaikki melkein maastoautoja. Tuossa on yksi puolue. Siinä virtaa Sotajoki. Virtaussuuntaan oikealle, kohti Ivalojokia. Niin mulla on tää Savotan jääkäri L-rinkka nyt mukana. Sopiva tämmöiselle päivävaellukselle. Ei oo hirveesti painoa. Drone ei häntikämiä. Päivästä mukana ja fleece-takkia ja vessapaperia ja tämmöstä pientä. Vanha tämä. Niin koska tämä on rakennettu? Oliko sinne? Silloin on tuo toista kattoa. Ei me tonne mennä ylettä, me mennään tosta. Käydään tuolla sillalla. Tossa on näitä pelit ja vehkeet. Kullankaivuun vehkeet. No Sotajoki. Sotajoki. Tää on aika leveä kumminkin tämä Sotajoki. Kymmenen metriä. Pidäpä sitten tuo. On muuten heilu. Rinkan kanssa. Nähdään siksakki. Joo, sinne mennään. Tästä lähdetään polkua pitkin. Kohti Ivalojokea. Käydään siellä ja tullaan samaa takaisin. Tää on hieno reitti tässä joen varrella. Muutama purun ylitys näkyy aivan kartassa. Kattois pääsikö niistä ylittää. Kuin vielä. Tässä on tämä höyrykone.
ei ole koskaan käytetty, se on jäänyt, yhtiö meni konkkaan. Joo, pikkusen ruostunut aavistus ruostetta vehteessä. Vaijerikela ja tuossa on kauha, aika suuri. Siinä on lossi. Vanha kanootti. Mitenhän tuolla pääsee? Tässä on niin kova virtaus tuossa. Ja meni ihan heti mennessä kanootilla tuossa. Niin, siitä vetää. Tämä on vaan kiinni. Niin. Siinä on kämpenraunia. Parhaat täällä sen näin. Tämäkin hirsimäkki. Kullankaivun historia. Tuossa on hyvä uida. Peseet. Tämä ei hirveästi pysty uimaan, mutta peseet. Niin, tämmönen oikein. Varo. Ne sauvat pois. Maistellaan Sotajoen vettä. Miltä se maistuu? Ihan hyvältä. Meneekö tarjota mulle ollenkaan? En tiedä. Riittääkö tuossa vettä? Tätä on niin vähän, että täytyy nyt kyllä priorisoida. Tää on kyllä mulle.
Tässä on vähän haastetta, siitä se polku menee. Ei. Tässä on meidän kahvipaikka. Tee hetki. Oi hieno paikka. Kahvia suoritettiin tuossa, niin keikahti. Tuo kahvin suoritus pömpeli ja meni mun sormille vähän. Menikö sun? Se ei ollut niin kuumaa enää, kun se oli tuossa ollut tuossa hetken aikaa. Ei ole ihan kiehuva. Enkä kiehauttanut ihan täysin kiehuvaksi sitä. Niin. Aika tummat pillot on tuolla. Joo. Kyllä se siitä, kun ottaa yhden kaljan sitten kämpillä, kylmän kaljan. Jano. Oli sitä kova kiipeäminen, niin otettiin tuolta kiipeämään tuolta ylös ja alas. Joku 1,5 kilometriä varmaan tuonne suurin piirtein tuonne Ivalojoelle, niin käydään siellä ja tullaan sitten ylhäältä takaisin nopeampaa pääsyä tuolta polkuja menee. Löytyi tämmönen poromiesten mönkiä ura, tossa oli poroaita. Poroaita menee tuosta Sutajoen poikki. Ja tuosta aukku rullattu poroaitaa pois ja mönkiä ura. Siinä on joku kämppä. Olisikohan tuo poromiesten vai? Todennäköisesti poromiesten kämppä. Olipa hieno kivipelto. Siinä on Ivalojoki. Tässäkö se on se Sutajoen suupankki? Siinä on näköjään telttasauna. Siihen vaan tarppi tai joku. Ei tässä ole mitään kämppää alukka. Tämä on nuotiopaikka.
dronella kuvasin tätä Ivalajokia ja Sotajokia ja tässä on tulipaikka ja pitäisikö viedä? Paljonko sen rahaa? Siis tästä saa aika, no, aika hyvin, mutta ne on ihan osavirolaisia, mutta siis noin Lapin karhuhan on ihan. Kyllä siinä on aika paljon, mutta kuka rahaa näitä? Siis ihan oikeasti. Kuka näitä, joku jaksaa kantaa? Ja näitä kalastajatkin varmaan, jos tässä on kalastaa. Joo. Niin no joo. 10,6 kilometriä tulta. Paljon? 10,6. Mennään sitä. Mennään sitä, se varmaan menee tuonne. Ai niin, katsotaan sitten, että menee tuonne, lähtee menemään tuonne joen suuntaisesti, ettei se mene tuonne Ivalojoen varttiin. Joo, siitä vaan. Siitä vaan. Miten nämä on niin aseteltu nämä kivet, kun jännästi tämmöisiä röykkyjät. Samansuuntaisia. Niin on muuten joo, nehän on tämmöisiä. Niin, eli onko nämä sitten kato kaivos? No, tuntuu vähän sieltä, että... Mutta on kato tosiaan tämmöisiä niin kuin pikkulaisia. Niin. Vähän niin kuin joku aita olisi tehty tuossa ja sitten on väliä. Sitten, että... Tätä ilmastakin näytti semmoiselta. Tämä suunta. Mä ihmettelin, että tämmönen menee semmonen aalto, kiviaalto. Joo. Tuonne pitkästi menee. Hyttynen kurkku. Hyttösiä kurkku täynnä, mutta siinä kun niela se on, niin saa kaloreita. Aika lämmin. No. Onpas komea maisema. Hirkkää nousua. Keltainen sammu. Miten menee? Urheiluhenki. Ei ainakaan palele. Urheiluhenki reipästä. Ei ainakaan palele. Aika lämmin. Puoli litraa vettä mukana. Ei oo muita pulloja, että sitä puroja tossa aina. Tässäkin menee sitten tuohon päälle. Saadaan ohitettua nuo kalliot tästä. Maisema näyttää semmoiselta tasaisemmalta. Tässä se rupeaa menemään tasaisemmalta tänne suuntaan. Aurinko on tuolla, niin... Häh? Onko siellä palo? Jää.
Jaa. Paikalliset saa. Ai ai. Paikalliset saa. Ja. Joo. Eiköhän mä tiedä.